tulee monta, se on 5 varjoa vetänyt. Oo. Ja kohta. Joo, ne vetää ihan miten vaan. Nyt ne lähtee tosta vähän matalempaa, mutta ne lähtee tuolta yli 2000 metrin korkeudesta myös tuolta loivarinne, mitä mä oon nähnyt, että ne juoksee. Ja sitten se lähtee loivasti liitoon siitä. Silloin niillä ei ole asiakkaita. Ja ne tulee myös tänne Puerto de la Cruziin asti. Se on se ylätie, mikä menee tuolla korkealla. Joo, 2 tonnissa. Joo. Pilvien yläpuolella.